Ja hassu, että pienen pyöräilylenkin jälkeen niin luvassa iltakalastusta Meritaimenen rannalta onkimisen merkeissä ja aivan superilma. Aurinko on tällä viikolla lämmittänyt sen verran, että tuo vesi alkaa olla sopivan lämpöstä täällä ihan sisälahdissa. Ja koska mulla ei vesi lämpömittari mukana, nyt vaan täytyy päätellä, että missä lämmin vesi on, mistä se kala löytyy. Mutta nyt mulla on yksi potentiaalinen paikka, mistä mä pääsen aloittamaan. Ollaan siis huhtikuun puoliväliin ja iltapäivä, kello on 4:30. Tässä on vieheet, millä mä aloitan, eli tämmönen peltilusikka, ihan halpis tämmönen peltilusikka. Koska tässä on aika syvää tässä edustalla, niin mä aloitan tällä. Ja kun mennään tuonne matalammalle, niin lähtee tämä värikäs vaaputin vekkuli kehi. Ja sitten kun alkaa aurinko olla tuolla alhaalla ja valo vähän vähenee, niin sitten tää punamusta. Tuossa pääsis kahlaamaan kyllä tuonne aika uloskin ja heittelemään tuon ison veden reunaa, mutta jotenkin nyt se ei houkuta, vaan nyt enemmän tekee mieli mennä heittää noita ihan sisälahtiin. Tää siellä oli toinen heitto. Heti otti kala kiinni. En tiedä yhtään minkä kokoinen, mutta se kävi ensin tokaseet tuohon uistimeen ja en arvannut kameraakaan heti laittaa päälle, kun sieltä tulee. Ai ai, kun on hyvä. Yes. Meritaime. Jep. Aika makea juttu. Se oli, tossa on tämmönen lahti, mitä tää on lämmittänyt tää aurinko ja ilmeisesti se on tullut sitä lämmintä vettä kohti sitten. Aika upea juttu. Tää on sen verran iso, että mä otan tän ruokakalaksi. Ei auta. Se on siinä. Tässä kannattaa heittää muutamia heittoja lisää. Et jos siellä olisi toinenkin kala. Mutta tää reissu on jo pelastettu tuolla. Ihan käsittämätön. Just se mitä tuli nettiinkin tänne. Tuuli puhaltaa hiljaa tuollaista. Lämmit vettä tuosta ulapaalta tämmöiseen sisälahteen. Niin, ja aurinko on tähän koko päivän helottanut, niin tää on lämpimämpää tää vesi kuin tuo muualla. Niin sen takia tähän varmaan kertyy noita kaloja. Mä veikkaan, että toi ei ole ainoa. Ja sieltä tulee lisää. Se ei ole niin iso. Mut mukavasti taistelee. Niin kuin mä arvelinkin, niin tästä tätä kalaa nyt tuntuu olevan. Tää näyttää luonnonkalalta, sillä on vähemmän pilkkuja. Katsotaan, se rauhoittuu tästä. Mä otan pihdit valmiiksi, että saan otettua helposti ne. Joo, se on luonnonkala ja sen näkee tuosta pienestä rasvaivästä, mikä siellä on. Täytyy ottaa vaan nätisti tuo kala irti. Mä arvasin sen, koska tuolla on vähemmän pilkkuja kuin noilla istareilla. Eli siinä on päivän toinen kala, rasvaivällinen taimen. Ja tässä samasta parvesta tuli vielä rasvaeväton äsken ja sen mä otin ruokakalaksi.
Tää pikkanen saa lähteä pois. Täällä on vähän pilkkuja ja rasvaiva. Ja näyttää tommoset oikein hienot luonnonkalat. Päästetään se menemään. Arvelin päivällä, että tähän tulisi vielä kalaparvi tänään ja tuli iltakalaa tähän. Kaksi kalaa. Ihan sikaa. Katsotaan löytyykö sen vielä lisää. Joo, silloin kun ne syö, niin ne iskee kyllä heti kiinni. Eli ilmeisesti tässä on just syöntihetki päällä, että ei mitään seurailuja eikä turhaa tönimistä, vaan että se on kertalaakista sitten kiinni. Ja tässä monta viikkoa on mennyt, että tuo tuuli on ollut pohjoisesta ja ollut todella viileetä. Ja sieltä tulee taas. Olisiko nyt vähän isompi? Ai, mitä kalastusta. Nyt on ehkä vähän parempi. Tai isompi kuin äsken. Sieltä se tulee. Ja samaa vapautuspaikkaa. Oho. Se onkin villimpi kaveri. Se on ihan vähän nokasta kiinni. Ja nyt kun mulla on yksi ruokakala jo otettu. Ja tää on rasva. No tää on rasvaivätön myös, hän sais ottaa. Mut mulla on nyt ruokakala jo otettu, niin ei ole ahneita, niin pistetään tää kaverin takas. Nyt joskus se vaan osuu. Se kala. Siellä Ahvenanmaalla kun olin, niin monta elukkaa karkasi ihan pienen ajan sisään. Mut nyt 3 tärppiä, 3 kalaa ylös. Aivan uskomaton. Tää yksi vie niistä luonnonkala. Ja rannalta tämmösten paikkojen kalastaminen, niin ne on sillä lailla tehokasta, että jos veneellä menee tuohon keskelle, niin voi olla, että käy niin, että se vene pelästyttää ne kalat. Ja ne ei tule hetkeen takas, mutta nyt mä veikkaan, että toi parvi ei ole pahasti pelästynyt, että niitä saattaa tulla useampi. Jos ne on noin kovalla syönnillä, niin nyt ei auta muuta kuin lähteä tuota rantaa eteenpäin ja etsimään uudestaan se parvi. Tai sit niitä oli vaan 3. Tässä on just kätevästi tämmönen iso kivi alla, niin mä pääsen tästä linkoa tätä uistinta tonne keskelle lahteen. Ja tässä on nyt edukset on sellainen vapa kelasetti, millä lentää pitkälle, mutta tietysti myös semmonen uistin, mikä lentää pitkälle. Ja tämmönen solakkapelti lentää hyvin, samoin kuin ne sellaiset vaaputtimet tai ohuet vekkulit. Tää nyt ei vakuuta sillai tämmösenä kevätpaikkana ihan täysin tää kivikkoranta. Tää on vähän sivuun iso syvää vettä, mutta näyttää todella syvältä toi varsinainen ranta tästä. Et se ei ehkä kerää tuollaista parvea siihen, mutta siinä voi mennä useampi. No siinä jää tämmönen pieni lahden poukama. Siinä poukamas voisi olla kala. Heti kun oot saanut 2 tai 3 kalaa pieneen hetkeen, on ne sitten ahvenia tai mitä vaan, niin et kohta sen kun menee vaan seuraavaan lahteen, niin sieltä lisää tulee, mutta ei tää nyt ihan niin taida mennäkään. Mulla on tuossa 2 hyvää semmoista
matalaa lahdepoukamaa, missä mä käyn. Sitten mä menen takaisin sinne, mistä mä sain ne kalat. Siellä joku kävi tai sitten se oli kivi. Se selvii, kun kelataan vähän aikaa ja pysäytellään. Ihan hirveän kauan tätä ei vitti pysäyttää, koska se voi jäädä muuten pohjaan. Joo, siellä ruoho on. Tai tuota levää, mitä noissa on kivien pinnoissa, niin se saattoi olla kala. No niin, siellä on taas yksi kala kiinni. Se kävi ensin purasemassa tuolta pidemmälle. Mä olen varma, että oliko se kivi vai mikä se oli. Sitten tuossa rannan lähellä otettiin uudestaan. Onks tää? Tää on kans rasvaeväli. Aika makea. Rasvaevälinen kala. Ja taas pihdit. Will you find me? Hope you find me. When the sun rises, when the sun. Joo, se oli semmonen 50-senttinen rasvaiväline. Eli silloinhan se tarkoittaa sitä, että se on isolla todennäköisyydellä luonnonkala. Ja sellaistahan ei saa ottaa kyytiin. Mutta niitä on makea saada. Nyt on tullut 4 kalaa, josta 2 on ollut tuommoista rasvaivällistä. Ja 2 sitten istukasta. Että se on. Jotain on tehty oikein täällä. Jokia koski kunnostuksessa. Eli tää viehe on nyt antanut 4 kalaa. Nyt vaihan toiseen uistille. Voittaja voittavaa hevosta nyt yleensä ei kannata vaihtaa, mutta mä oon saanut jo sen verran noita kaloja tänään, että on niin erittäin tyytyväinen. Ja sit mä uskon, että tää punamusta, se on ollut ainakin aikaisemmin, niin se on ollut tosi hyvä tästä illasta. Eli tommonen. No niin, nyt on vähän parempi kala. Vielä tähän ihan iltaa. Se otti eka kiinni tuolta pitkältä. Sitten kelasin vähän matkaa tänne päästä, niin uistin tänne, se otti uudestaan kiinni. Se rimpuileekin ihan mukavasti. Onko se jotenkin ulkopuolella kiinni? Ei. Sieltä se tulee. Aiku on hieno. Ja sekin on rasvaivällinen. Koukku pois ja noin. Ihan uskomatonta. Ja vielä tähän iltaan niin tämmönen elukka. Meillä on rasvaevät ja kaikki. Pyöräkin on vielä mestoilla, kukaan ei ole pöllinyt tätä. Ja että miksi mä tulin pyörällä, niin johtuu siitä, että ei tarvi autoa jättää mikään epämukavaa paikkaa, vaan reilusti tonne isomman tien varteen ja sitten ottaa
konkelin alle ja polkee kalapaikoin. Samalla tulee urheilua. Ja urheilukalastustahan tää onkin. Että ei muuta kuin taimenen tuoksuisin tunnelmiin. Se on moi.